No niin, arvoisat ystävät. Niin kuin olette kaikki huomanneet ja tienneet, Iso-Kristiinasta on lähtenyt yksi liike pois. Saipa Soppi lopetti tuossa karkauspäivänä, eli 29.2. Ja tuo äskeinen narina tuolla taustassa on tuo yhden ukon vessaovi, kun se narisee kuin mikäkin, kun tämä ei osaa öljytä sitä. Ei tarvitse. Aha. Ja näin. No. Kerrohan Pekka Saipan Sopista vähän, mikä sun on jäänyt päällimmäisenä Saipan Sopin ajoista mieleen? Ensimmäiseksi jäi se, kun se oli se avajaispäivä, se 19. päivä. Syyskuuta 2019. Ai Lehterä söi kakkua ja sitten Jussi Markkanen tarjosi kahvia. Sitten siellä oli paikalla silloin tietenkin Anni, Roosa myyntipaikalla. Ja Elmeri Kakson oli livenä siinä ja sai vaikka kuulumisia. Se oli se, ja asiakkaat kaivi paljon, joka tottakin. Siinä oli suklaa. Oliko se sitruna leivosta, taisi olla keltaista jotain? Niin oli, jotain semmoista. No, se meni, alus meni ihan hyvin, oli asiakkaita ja näin poispäin. Sitten kun sun piti hoitaa vähän asioita, sitten me tuli uudestaan, sittenhän vasta kakas mopo, kun Jussi Markkanen. Ai niin jo. Taskos työ tuli itse. Sitten myös, eihän me osata jäädä tulematta, kun tää on niin kiva meininki. Paikalla oli silloin. Tietenkin Jussi Markkanen, joka viisasteli. Sitten Tommi Kasanen, joka oli Annin mies, kun Anni oli silloin töissä. Ja sitten siihen aikaan oli U20 joukkueen valmentaja, tai nuorten valmentaja, Ville Hämäläinen. Ja niin sitten jonka kanssa piti ottaa ryhmää kuvaa, ja otettiin me kuvia siinä avajaispäivästä. Mutta sitten kun jos toinen juttu, joka jäi mieleen, niin on se, kun oli se jouviikolla, se sitä pikku, kun joulupaketti teki pelaajat. Ai niin joo, siinä oli muuten kaksi pelaajaa, ei nyt ihan kaikki. Olipas paljon, 2019, kun oli kaikki kotilaiset, ei ollut ulkolaiset, kun oli se yksi ruotsalainen. Oli pari pelaajaa. Pari ruotsalaiset, mutta ei ollut tuommoista Saporskia. Että osa, että sai laittaa kuulumisia. Kohokin oli paikalla, sitten joku teki pakettia ja joiden kanssa sai jutella, että tällässä se oli 2019. Siellä on jäänyt mieleen. Ja sitten loppupuolella kaikki pyydettiin, että voitteko tuo ryhmäsessio Saipa Sopi oven eteen joukkueena. Etualas oli Ville Koho, mikä näin. Kyllä. Ja siinä oli keltainen massa pelaajia, oli muun muassa Markus Kojo ja kumppanit ja Carlos Kailehto ja Antsi Löhmän, Erik Aukio. Mitä niitä siihen aikaan oli? Olisi ollut hienoa, jos olisi ollut Tuomas Saporski, mutta hän ei osaisi ollut. Sitten loppujen pois Teemu Ramskekki oli paikalla, kun Ramu oli silloin Saipan joukkueessa mukana. Näin se oli. Mitä se kutittaa? Näin. Voi hitto. No niin, jatketaan. Näin. Jatketaan, Rouva. No, mikä? Sitten se oli koronavuonna, kun oli kaksi pelaa, Ville Vainko ja Niklas Westerholm. Kun tekivät sitä saipakahvia, jos se sitä tarkoitat. No sille piti olla suumaski, kun tietty asian takia korona tapas. Mitäs muuta? Sitten me käytiin aika paljon vuoteen siihen myöhemmin ja tavattiin me aina juttuja ja oli kaikkea. Kävi ihan siellä Markkanen ja näitä Saipa johtoryhmääkin paikalla ja Kimmo Metsälä esimerkiksi otti kuvaa. Ja sitten Jussi Viljakainen. Kävi. Tähän on tuttuja. Ja sitten viime vuonna, kun jos kevääseen mennään, niin Viltso oli silloin täällä. Niin oli. Eka päivä huhtikuuta. Siihen otit liivenä, kun se teki näin. Muistatko? Että se on jäänyt mieleen Viltsusta ja tällaista ja mitä kaikkea. Ja me työntekijät sanoivat, että minä uskon ja kannattaa. Ja sitten kysyi, voiko minusta ottaa kuva. Minä sanoin,
Mikä ehtii? Ottakaa pois vaan ja uskoisesta ihmisestä kuvaa muistoksi. Et se on näin? No näinhän se on. Että tällaista ja... Et se, sit siitä on ihan kiva, että muistot jäi mieleen. Halli vaan, että se loppui tänä vuonna. Tää saatiin kuva jo aikaisemmin, että se tulee loppumaan. Vaikka en olisi ollut, mutta se on rahan takia. Sanoi Jani Valkeapää, ei mä haa mitään. Mutta sitten jotain me kuulin sivu seikka, että Jonno oli sanonut, että entäs jos se avataan, jos se toisessa se muodossa joskus. Katsotaan, saako se sitten taas yleisöjä asiakkaita. Ja sen ansiossa kaksi kertaa Saipa joukko esiteltiin Kansalaistorilla. Ei se ole näin. Niin. Mutta tänä vuonna se tulee tuonne Linnoitukseen. Kun se avataan se vihjamakasiinsa juttu ja Jani Valkeapää on neuvotellut niissä asioissa. Siellä on tansseja, joukkueen esittely epäilee ja uusi joukkue kenties ketään on vahvistettu ja kukaan on kenties uusi päävalmentaja, kun me on vähän semmoistakin kuuluu. Ja sitten jos sitten tehdään lava, sitten siellä vaan me luo, että tanssititte esityskin, me epäilen, ei se ole näin. Aivan. Että tällaista. Ja me luo, että se Juusu Ankre juontaa, joka on yleensä aina juontanut aika monen viime aikoina se tapahtuu. Aika hienoa, jos ei tule saippobussejakin paikalle. Mitäs tuo herra sanoisi? Mä jaha. Mustaa ja sitten keltavalkoinen saippoloko oleva. Tai viime vuonna se oli keltainen auto. Mm. No kerro se, mitä sun jäi mieleen. No melkein tuo sama juttu. Niin, että... Ja kävihän se Ville Vanikainenkin voikkaa viisisastelemassa ja sanoi, ai se, ai sinusta tuli koulua kannattaa. Ja mä sanoin, ai jaha. Soihua huumoa ja kävihän siellä tiettyjä henkilöitä ja ei siinä sen enempää. Että. Näin ja se on ja kyllä nyt siellä on monet naurut on saanut. Ja. Mm. Koho ei, kävikö Koho kerta? Kävihän se muuta kerta Mika Rickmanin kanssa. Oi. Niin, että tällaista. Nykyään pitää sitten kaikki asiat tehdä jäähallimyymälässä. Mutta ei sinun kyllä joukkue kuvaa. Jep, jep. Että tällaista, että elämä on nyt muuttunut. Niin. Katsotaan sitten, kun se vihjamakasin päivä on ajankohtainen asia, että milloin sitten on Saipa tapahtumia, eikä ne tule Saipa sivuille uutiset. No näinhän se pitäisi tulla. Niin, että tällaista. Näinhän se on. Mitäs muljelä? No, nyt mennäänkin tähän Saipa Jukurit peli, mikä oli viime viikon perjantaina, niin annahan siitä nyt jotain. Me olin tietenkin Apen kanssa paikalla, kun me tajusin Apen mahdollisuuden kausikohtiaisen ottaa kaveri mukaan, niin me sanoin, nyt pääsee kerrankin minun mahdollisuus päästä. Sitten Ape tajusi minulle lihaa piirakan. MMM. Kyllä. Niin. Ja näin poispäin. No se oli hienoa, kun Saipa ensin johti 2-0 ja Lenni Tiihonen teki elämän liikaa maalisemme 17-vuotias junioripelaaja. Ennakkoluottomasti toisen teki Antti Kalapudas, mutta harmi vaan kuin Oskar Spanda ja sitten se yksi toinen ulkoinen tasoittivat sen peliin. Oishan Saipa ollut mahdollisuus tehdä. Mutta siitä kun Antti Kalapudas yksi äppi, siitä jämmittyi kädet niin jatkoajalla. Luin, se pelaaja on lähellä, mutta eihän se ole pelaaja lähelläkään, niin se pisti suojuksi. Rasmus Korhosen pääsi torjumaan, mutta ei se mitään. Mutta sitten kun tuli voittavaa kisaa, sitten tuli tämä loppupuus Jonne Tammela, joka pisti vuoden varmasti kiekon maaliin ja sama aika Henni Kiviaho toi kaikki Saipa yhdistys, vaikka yksi meni se Niklas Peltomäen laukaus, mutta on, se ei ole ratkaisevaa. Mutta minulla on semmoinen mielikuva, että Jonne Tammela ja Juhani Jasu, ne on kummatkin aikanaan pelannut Lukossa, koska ne ovat samannäköisiä. En tiedä, vaikka ne ovat kaukas pikkuserkkuja. Missä sä tietää?
No. Onko sinussa se, annahan se kommentti, onko niissä samaa näköä? Kyllä niissä on vähän se. Niin. Minulla tuli tämmöinen mieleen, että kun me katsoimme, mitä tuossa toisessa on samaa. Koska ne on pelannut aikana lukossa, niin Jonne Tamme on pelannut lukossa ja Juhani Jasu pääsi silloin lukossa, kun ne voitti Suomesta luuden. Pekka Viran aikana. Ai. Että tällaista. Ja sitten huomenna, kun S-peli, me luulen, että Ville Vainin kanssa siinä muistetaan, ne ei saaneet ottelu perustella. Ei se ole näin. Mm. Ja jos kaikki menee oikein, niin me pääsee huomenna Apenkyyvillä. Että näin. No, minkälainen se tuomarilinja oli perjantaina? No, se oli tietty henkilö sanoo. Taas onnetotus, kun se oli tämmöinen Jannu Heikkisen tyylin mukaan. Mm. Muuta oli semmoinen selvä tilanne, mistä ei olisi pitänyt tuo jähniä katsoa. Ei tässä ollut mitään aiheja. Vaikka pelaaja kaatui, niin Heikki näet, no ylös vaan. Niin. Oh. Ei yleisö tykännyt. Ja, että, olisi toivonut, yksi tietty henki olisi ollut appeella, mutta hän jostain syystä ei ollut. Tiedätkö, ketä saa voita? Ai. Ne vaan haukuttelee videon. Entä kuka esimerkiksi? Tiskentä tarkoita. Entinen työkaveri. Kokkosen Jani, jota sanotaan muutamainen Janipa. Mm-hmm. Joka sanoo aina, näin, tekä näin. Mitä äijä? Ei ole se mitään näin. Aina. No lehdistötilaisuudessa joo, jokinen noitu. Se on paha sanoa, jos tuolta meillä on jatku, me ei pelattu kuin vaan 2 viikkoa ja sitten ollaan kesälomalla. Mm. Mutta sitten kuussi kääntyi lauantai, että toisinpäin. No niin, kääntö. Kerrohan siitä. Se katsoit sen pelin televisiossa. Se auttoi, kun... Joo, mutta alku oli melkein toiseen loppuun asti. 0-0, kun Kari Piiroi toi kaikki yritykset. Mm. Olis voinut saakeli, kolme pistettä. Siinä oli Ville Vainikas, mutta se jäi Markus Uusu Kainoon väliin se kiekko, kun vaikka näytti, että se kiekko meni maaliin. Mm. Ja yksi maali hylätti, kun se oli selkeä, Niko Huhtasen maali, se oli potkumaali, se hylätti, silloin ei vielä. Mutta sitten kun Oskar Spanda teki ekan maali, sitten meni ekka, sitten... Sitten tuli toinen, sitten tupes tuo solkenaa, kaikki menee. Ape sanoi, ei tuu mitään, pitää saada kunnon maailma, joka varmaan tottakin ensi kauden, en tiedä sitten, että näin poispäin. Kivihau oli parempi Lappeenassa, sen ansio Saipa sai 2 pistettä. Ja sitten tuo, halusi kuulla Jukki Maan laulu, että se sai sen kuulla tänään livenä YouTuben kautta. Mm. Kun yksi työtoveri halusi myös pakeessa, Raimokin halusi sen kuulut. No minkälaista se tuomaripeli oli Mikkelissä? Oliko se samanlaista kuin Lappeenrannassa vai oliko se... Vähän erilaista. Se oli Lassi Heikkinen, se Jannu Heikkisen veli, niin, mutta kyllä se aika paitui Saipaan jäähyä, mutta... Tuli se joku jukuri, mutta Saipa ei saa hyöntä ylivoimaa. Että tällainen tapaus. Mm. Että näin. Ja huomenna sitten S-peli. No annahan siitä ennakkotunnelmat. Vai pystyt siihen vielä siitä antamaan, kun peli pystyy, ei ole antamaan, että alku oli tiukka peli. Siinä olit itsekin katsomassa. S-sä voitti viime hetken maali on 3-2. Ei se voittanut. Niin voitti. Porissa ensimmäisen ottelun S-sä voitti. Apes olisi pitää panna Henni Kiviä aluksi maali, mutta pani Kari Piirosen, jota meni 4 helppoa maali. Sitten varmaan 4-1 tilanteessa vaihto Henni Kiviä maali, mutta sitten Saipa pääsi melkein maali päähän. S voitti sen mun mielestä 4-3 Ville Vainikaisen 2 henkilökohtaisen maalilla ja silloin tuntui, että tästähän tulee enemmänkin maaleja. Hei. Mutta sitten 2-3 viikkoa sitten, kun oli S-Saipa uudestaan, oli 19 päivä, Saipahan se voitti ennen kuin luulottomasti, kun ensimmäinen yksi, oliko se, että liiklapit, kun pääsi läpi, se aukas liikasupin, niin hanskakäli puoleen upeasti 1-0. Sitten toinen taisi olla, Ojatakainenkin maali myös. Mm. Ja siinä mun mielestä Kari Piironen torju ihan hyvin.
että no ei huomista peli vielä voi tietää, mutta toivokkaan sai SEO on tästä playoffin paikasta niin on tiukempaa. No Saipahan tietenkin on helppo, se ei ole mitään menettävää, se on vaan plussa, se on kiusaan roolissa. Kunhan ei nyt tule rumia lukuja. Niin, ja pesi pysyy siistinä, ettei ajeta ketään ulos, mutta nyt on ratkaisee, kun Miska Siikon on loukkaantu. En tiedä, onko Nikas Appelgren pelikuntoi Roni Karvinen, sekä ei ole Mikkelissä. Ja Eetu Kiukas, tai Peetu Kiukas, niin. Nekin. Ja Santei Airola puuttu. No, en osaa sanoa noista mitään. Mut Miska Siikonen on loppukauden sivussa. Mutta näet sä toisista, onko ne kipeitä? Appelgren, Karvinen ja Kiukas. Vai huilasko ne ja sit tämän huomiseen pelli. Ja mitä se toivot, kuka on huomenna aloittavan aivahti? Jaa. En mieti. Voisimme panna Henni Kiviahon. Niin. Kokeile sillä, kun me tiedä. Ois outoa, jos tässä pänisi Kaulus Kainlehdomaaliin, niin Rubinan sijasta. Mutta siellä on yksi kova puolustaja, numero, olisi se 8, Jesse Joensuu. Se, kunhan se ei ala tappelemaan, kun se on vähän sensointipelata, että tuo tapella. Niin. Maajoukkueen tason pelaaja ennen vanhaa 2012 Leijonan ryhmässä. Ei se ole näin. Että tällaista. Että hanvi vaan, että nyt Saipa pitäisi saada maaleja. Sitä kaivataan. Ja kunhan kässä teitteen, niin silloin kaikki hyvin. Kyllä. Ja jos olisi vähän onnekkaitakin maalia, niin silloin olisi kaikki mahdollista. Niin. Oiko muuta? Mitäs muuta tässä voisi sanoa? No HPK-peli on, se on tietää, että HPK ei pääse pudotuspeleihin, siinä jo tietää, mutta siinä olisi hienoa, jos Saipa toittaa se puhtaasti. Kun ei ole Juho Markkassa, se on Sami Rajaniemi, mutta sieltäkin on hyvä HPK-pelaajattu pois myytyjä. Koko se voittomaali Hämeenlinnassa, se, niin sekin on myyty. No Lahden pelikaanipeli on sitten sellainen, se on Lahdessa, se on arvoitus, onko lihassa koko maali vai sitten se. Se toinen Voutilainen maalilla se joku, kun me en tiedä, onko se. Juhan Gustafsson pelikunto, kun sehän loukkaantui hoikottavasti ruotsalaisvahtiin. Kun Jasper Patrikainen loukkaantui Saipa-pelissä, Nibuseessa, se on koko kauden syrjässä. Niiden ykkösmaaivahti, tämmöstä. Ja Tommi Niemeä, kun kannustansi on aina se tätä tällä tavalla ja antaa niinku semmoista, että se on aina iloinen. Onko tappio tai mikä tahansa, se on sen luonne, ja se on tuo Ilveksen valmentaja. Kuka sä haluaisit Saipa päävalmentajaksi ensi kaudella? En minä tiedä. Huhuja, että olisi Mikko Mannen nimi väläytetty. Mitä se ajattisit siitä? Olisi sekin hyvä. Entinen? Kärppien apuvalmentaja. Tai päävalmentaja. Että niin. Tämmöistä. Koska sitä ei tiedä, kun Vilhelmäis on povattu, että sitten olisi kakkosvalmentaja. Niin. Että tällaista. Jukka Jalonen menee Saipan päävalmentajaksi. Aha. Ai jaha. Jukka Jalonen päävalmentajaksi, Hämäläinen toiseksi valmentajaksi ja sitten muutenkin. Mitä? Ja tuo tulee pelaajia hieromaan. Tässä on pelaajien hieroja. Äm! Nyt tää karkasi taas. Kato 20 minuuttia on mennyt Eikä se siinä. Oho. Joo.
Anteeksi rouva, että mä menin nyt tämmönen yli, mutta 20 minsa meni puhuttelua näin.